kohistellaan tuosta Delta Opticsia. 100 metriä matka. Lämmintä riittää, vittu hikivalloa silmällä sit suolasit ihan. Tuosta märkänä. Kolmas laukkaus äsken oli jo muuten, mutta vielä pari senttiä korosta jäi vaijaksi. Se on napaa kymppi. Kolme laukkasta ja kiikari on kohistettu. Sitten lähdetään tuonne 300 metrille. Tämä on tuohon viimpaan kuin varmistuslaukkaus vielä tuolla. Hollillaan. Ihan nätin kasan teki. Sitten vois ottaa tuonne 300. Jos ei aamulla herännyt, niin tässä kyllä herejä, kun suujarru puhaltaa tuosta naaman vierestä. Kyllä. Kaksitoista napsua ja paralaksi 300. Hyvin pölähtääkö tässä vieressä? Joo, no, ja muuten viiempaa kuin nipun tuolla. Pyöreikö se veli, Mikkeli?
300. Katotta. Ei olekaan niin helppo tuo. Kolme senttinä on jo pieni perketti. Ei osu kolmen sen. Ei osu. Mekin osu vitosen, mutta ei kolme. Jota kokkelee siihen sijaan. Olekaan niin helppo tuo. Kolme senttinä on jo pieni perketti. Mm.
Ei osu kolmosen. Ei osu. Mekin osu vitosen.